Hello, just in case anybody would wonder, what is this? This is my audio blog in Finnish language. Finnish is a language spoken in Northern Europe, Finland. That's my mother tongue, and that's why my English might sound a little bit unusual. It's because of my Finnish accent that is still present, even though I have been living overseas and using English quite regularly. But well, this is my audio blog in my mother tongue, and after this you won't be hearing any English on this blog. Enjoy the Finnish if you can. Nyt aloitetaan ääniblogi, ties monennenko kymmenennen kerran. Nyt on 20. päivää lokakuuta 2008. Sijaitsen Koillis-Australiassa Cairnsin kaupungin Karavonika-nimisen kaupungin osan laitamilla vuoren juurella omakotialueella. Olen todellakin miettinyt ääniblogin perustamista, äänipäiväkirjan pitämistä ties montako kuukautta ja vuotta, ja itse asiassa joskus nuoruudessa jopa pidin äänipäiväkirjaa C-kaseteille, mutta ne kasetit on tainnut tulla heitettyä menemään viimeistään siinä vaiheessa, kun vuonna sitten aina välillä, esimerkiksi vuonna 2002 Singaporessa, yritin nauhoittaa jotakin minidisk-soittimella, jonka olin ostanut ainakin osittain nauhoittamista varten. Tähän loppuun täyttääkseni päivittäisen kiintiön 10 megatavua laitan joitakin pätkiä, joita olen nauhoittanut tuolla kasettisoittimella tai minidisk-soittimella. Nyt kokeilemme jotain uutta blokkaamisen rintamalla. Äänipäiväkirjaa, ääniblogia. No, on sitä kokeiltu ennenkin. Siirryin takapihalle, jossa elävät ankat, kanat, koirat, no kissat, vähemmän kissat elää etupihalla. Ankkalammikon luona katselen, kun Elvis pulahtaa veteen. Siinä on semmonen noin metri kertaa metri kertaa metri lammikko. Elikkä siinähän on sitten yksi kuutio vettä. Ja aidan toisella puolella iso musta kana nimeltään Victoria pitää kaakatustaan. Yksi kana, Victoria, katosi eilen illalla. Siinä ei mitään uutta ja ihmeellistä ole, että Victoria on semmoinen kova tyttö, luonteeltaan pikkumyy, joka menee sinne minne tahtoo. Siinä ei paljon aidat pidättele. Ilmeisesti jonnekin jäänyt hautomaan tai munimaan pensaisiin. Kuljemme pitkin etupihaa ja etsimme häntä. No, sielläpä etupihalla kaakattaakin yksi kana. Olen tehnyt niille aitauksen tapasta. Se on se ruskea kana, jolla ei ole muistaakseni nimiä. Nancy niille on antanut nimiä, mutta en muista, onko tuolle annettu nimeä. Katselen tässä ruusua, jonka Nancy on ostanut ja mä istuttanut. Hieman liian lämmin on ruusuille, mutta kyllä ne jotenkuten menestyy. Ja vihannesmaita mulla on täällä. Kasvaa tilliä ja koska mä haluan
tehdä niin, että en vie mitään pois tontilta, vaan annan jätteiden lahota mieluummin aidan viereen. Vähän niin kuin luonnollinen kiertokulku. Yleensä ihmiset täällä ei niin tee, naapuritkaan ei tee. Naapurimies on tarjonnut meille mahdollisuutta, että saadaan pistää kaikki puutarhajäte hänen lavalle ja hän vie sen sitten kaatopaikalle. Ja Nancy multa viikonloppuna kysyikin, että enkö mä halua käyttää muista tarjousta hyväkseni. En halua. Siellä on pieni musta kana, mutta se on Amelian sisko, jolla ei myöskään ole nimeä. Semmonen pieni vikkelä. 3 kanaa. Näkyy tässä jo. Ja 4 on jossakin. Talviaamu. Kylmyys ehkä kuuluu äänestäni. No, Suomeen verrattuna voisi sanoa jopa, että on niin kuin normaali juhannusaamu. Semmoinen, että teepaidassa ja shortseissa on voinut olla edellisenä iltana aika myöhäänkin, mutta sitten yöllä tulee hieman viileää ja kastettakin on ruohossa. Ja lämpötila siinä varmaan joku 16-17 astetta. Mulla ei sitä mitään ohutta villatakkia eikä puseroa tuulipukuakaan ole, vaan ihan tässä teepaidassa ja shortseissa käveleskelen aamulla 5 aikaan koirien kanssa. On erittäin kaunista. Täysikuu huomenna 21. päivä kesäkuuta on täysikuu. Alkaa muistaakseni 6. kuukausi kuukalenterin mukaan, joka on joidenkin buddhalaisten mukaan juhlapäivä. Suurin osa buddhalaisista kai viettää sitä Vesak-päivää, eli Buddhan syntymän ja kuoleman päivää edellisen täysikuun aikaan, eli noin se oli vajaa kuukausi sitten. Tässä kun on kiinalaiseen kulttuuriin syntynyt läheinen suhde, niin tulee myöskin ajateltua ajanlaskua kuukalenterin mukaan. Lähden liikkeelle näin aikaisin monestakin syystä. Tietysti siitä syystä, että töihin on lähdettävä jo ennen 8. Ja sitä ennen mä haluan, että on omaa aikaa. Aikaa käydä kävelyllä ja aikaa vähän touhuilla pihalla ja puutarhassa. Ja tietysti jopa omaan tietokoneen parissa. Äärettömän nopeasti kaikkia pieniä kodin kunnostushommia ja puutarhatöitä tehdessä. Lauantai-iltana alkaa jo harmittamaan se, että voi, että taas se viikonloppu on jo puoliksi mennyt, eikä ole tullut saatua juuri mitään aikaan. Ja sunnuntai-iltana sitten todella jo tympäsee. Ja nyt on tulossa sitten työpaikallakin heinäkuun alusta muutoksia, eli muutetaan ihan tuonne kaupungin keskustaan perinteiseen toimistorakennukseen, jossa on kaikkia, mitähän siellä on, lakia, asiain ja muita firmoja. Pentagon on rakennuksen nimi, ainakin lempinimi. Niin, mä tosiaankin jätin työpaikan noin kylmiltään ilman, että mulla oli mitään valmista siihen tilalle. No, oli kyllä semmosia puolittaisia lupauksia ja aika varmalta tuntuva suunnitelma lähteä tekemään jotain muuta. No, se nyt ei oikein. Puisto levittäytyy edessäni. Sen takana korkeat vuoret. Varmasti 500-600 metriä korkeat vuoret. Taivas on puolipilvessä. Tuntuu siltä, kun
olisi pieni sade tulossa. Harmaata pilveä röpöläistä, jota valaisee kirkkaasti pilvien takana loistava kuu. Sumi iloissaan hyppelee sinne tänne, kieriskelee maassa, kieriskelee toisten koirien ulosteissa ja välillä voimakkaampana, välillä heikkona. Singaporessa se oli suorastaan korvia huumaavan äänekästä. Mietin silloin usein, että onkohan joku asentanut elektronisia laitteita pitämään tuota hirvittävää siritystä, vai johtuuko se siitä, että jossain kaapeleissa tai muissa sähkönohjausjärjestelmissä on vika ja se aiheuttaa hirvittävää sirinää, mutta ei. Kyse oli hyönteisistä, sammakoista, tropiikin elämästä. Teknisen alustan jälkeen tulee sitten äänen käyttö, sanotaan sen tekninen puoli. Elikkä läähätys, sisäänhengitys, hengittäminen silloin kun kävelee ja puhuu, kuulostaa hirvittävältä. Ja ilmeisesti mulla jopa istuen ja puhuen tulee semmosia ähkäisyjä ja läähätyksiä ja muita epämiellyttäviä sivujuonteita puheeseen. Ja sitten äänteiden lausuminen, mulla erityisesti S-kirjainen lausuminen. Se kuulostaa hirvittävältä sössötykseltä nauhalla Tekojärven rannalla. Idästä jo alkaa päivänvalo näkyä. Oikeastaan se, mikä tuolla on itä, se itse asiassa onkin jo länsi. No hyvin kaukana, kaukana meren takana, Tyynenmeren takana on Yhdysvallat. Villi länsi. Yhdysvaltain länsirannikko. Koirat kököttelevät tässä penkin alla. Sumikin. Tommosia kaiken näköisiä mukavia harjoituksia, analyysiä ja pohdintoja, välillä itsellekin huvittavaa ja välillä tappavan tylsää.